Aamulla mä usein teen smoothien tai mä syön hedelmää ja maustamatonta jogurttia. Päivällä lounaaksi mä syön keittoa tai sitten usein mä haen myös jotain aasialaista ruokaa. Mun lähellä on thaimaalainen ravintola ja usein mä ostan thaimaalaisesta ravintolasta ruokaa. Mä tykkään tosi paljon aasialaisesta ruoasta, kiinalaisesta, japanilaisesta, thaimaalaisesta, vietnamilaisesta ruoasta. Ja mun mielestä se on myös terveellisempää kuin suomalainen ruoka. Kun mä laitan itse ruokaa, mä tavallisesti laitan suomalaista ruokaa, esimerkiksi kalakeittoa, makaronilaatikkoa tai vaikka perunamuusia. Mä tykkään syödä terveellisesti ja yritän syödä niin, että en aina ottaisi leipää ja söisin aika vähän sokeria. Mutta joskus tekee mieli vähän suklaata.